out, nopea, lyhyt, suoraviivainen video tänne M-Grindille. Mä halusin puhua vähän näistä foreman-sifteistä ja tavallaan lähinnä tää video on nyt siitä, että tässä on tämmönen kolmen raidan pop-äänitys ja mä halusin tavallaan eksperimentoida tässä sen, että pystyykö mä tekemään yhdestä raidasta semmoisen hyvän kuuloisen pop-laulun. Mä tulin siihen tulokseen, kun mä tän testasin, että en näköjään. Mut se, tää on yksi trikki, mitä joku TDM-tuottaja käyttää. Mä lähinnä demonstroin sen, ja sit mä käyn läpi tapoja, millä tavoilla sä voit niinku tehdä tätä formant-siftausta FL Studiossa. Ja mitä ne formantit on, niin ne on käytännössä niitä taajuuksia, mitä sulla on sun laulussas, niitä äänen ne on niitä nuottitaajuuksia, mitä sulla on tässä, kun mä esimerkiksi puhun. Mitä taajuuksia te kuulette, kun mä puhun. Eli te pystytte tavallaan siftaamaan sitä painotusta siinä äänessä. Se ei muuta sitä nuottia, mitä se soi, mutta se muuttaa sitä äänen sävyä. Eli sitä se tarkoittaa. Mutta tässä on nyt tää mun demoni, minkä mä tein. Mä en taustaa miksannut ollenkaan. Mä tein nopean laulumiksaukseen. Ihan normi kompit. Mä laitoin sinne autotunne, mutta se on tosi pehmeällä asetuksella. Sitten mä myöskin adlibit äänitin. Ehkä vähän huono harmonia tuli tällä kertaa. Mä keksin tän jutun äsken. Ihan vaan tätä videoa varten nopeasti. Vähän ilmoja fresh airillä. Mä nyt tein sinne reverbit ja mä tein sinne ton pohjaraidan blendin ja sit noin bussiprosessoja nyt. Anyway, se kuulostaa tältä. Miksi sä sanot, et olisin kohdellut sua väärin, vaikka annoin sulle kaiken? Olet mulle kuin unelmien nainen, en kenestäkään muusta haaveile. Mulla oli klikkikin unohtunut päälle, koska mä äänitin sen just. Mä vaan heti copypasteen tohon. No tosiaan, mikä se trikki nyt tässä sitten oli käytössä? Eli mä otin vaan yhden raidan, eli tämän pääraidan, tämän ykkösraida, mikä on tavallaan se keskiraita. Ja mä avasin sen tähän, ja otin sen tänne New Toneen. Ja miten tässä tehdään format shiftaus kaikille nuotille yhtäaikaisesti? Me tiedetään, että me saadaan se tosta reunasta. Tämä on niin semitoneissa. Miten paljon se sitä formanttia shiftaa. Eli se voi pystytään tekemään sille, että painetaan Ctrl A, se valitte ne kaikki nuotit. Nyt ne muuttu punaisiksi kaikki. Niin pystyn nyt siftaan. Mä äsken tein silleen, että mä laitoin vaan yhden semitonen. Se kuulosti vielä luonnolliselta. Ehkä se paljon yli yksi menevä on sit rupeaa olemaan jo aika ei-naturaali. Miksi sä sanot, että olisin kohdellut sua väärin? Tolla se tekee sen. Ylöspäin ja alaspäin se menee tietysti luonnollisesti, loogisesti. Ja mikä tässä tekee sen trikin sitten, niin me pussataan ne vasen ja oikee. Eli niin kuin te täällä näitte, mulla on tosiaan ääri vasen, ääri oikee. Niin nyt sit kun nää on äänitetty tosiaan erikseen. Kenestäkään muusta haaveileen. Niin tässä se kuulostaa sitten. Kenestäkään muusta haaveileen. Se ei oo kauhean luonnollinen tosiaanka. Mut mitä te aistitte on tää vasemman ja oikean välisen eron ja se tekee sen stereon. Kenestäkään muusta haaveileen. Et se on niinku se juttu. Se on tavallaan se trikki, millä laiska mies pystyy yhden raidan muuttamaan stereoksi. Ainakin EDM:ssä tää toimii. Kenestäkään muusta haaveileen. Se antaa sen oman soundinsa. Se antaa erilaisen soundin kuin tämä. Kenestäkään muusta haaveileen. Onhan toi naturaalimpi, toi on puolensa vetävämpi tolleen. Mut tää on yksi tapa tehdä sitä stereoa. Tähän format shiftiin löytyy toinenkin tapa. Oikeastaan kolmaskin tapa, minkä mä tiedän, ainakin FL Studion sisäinen tapa. Niitä plugineita sä pystyt lataa loputtomasti, mitkä tekee tätä format shiftausta. Mut mä näytän nyt nää kaikista hyödyllisimmät teille, mistä kaikille FL Studion käyttäjistä on hyötyä. Eli Edit in Audio Editor, otatte sen pääraidan. Sitten tulee tähän auki, menette Tools, Time Stretch, Speed Shift. Niin täällä te pystytte kikkailemaan sen formantin kanssa myös. Eli te voitte tehdä hyvinkin kreatiivisia efektejä, tai hakea jotain kreatiivista soundia siihen. Ja sitten tosiaan, kuinka paljon se pitää, kuinka luonnollisena sen pitää, on tää osuus tässä. Mä en sen kummemmin mene, mutta se pystytte tässä kuuntelemaan Previewfin. Miksi sä sanot, et olisin kohdellut? Mä tykkäsin tosta. Mä otetaan se tänne ja taas me taas heitetään se sinne. Siinä se on. Se on tosta pystynyt dragäänkin, mut mä toin sen vaikka tälleen. Ja sit jos me vaikka tykättiin, että ton 12 raidan tilalle, tää on 12.
laitetaankin mieluummin tämän raita. Tämä olikin parempi versio. Normalisoidaan se vielä. Niin nyt se kuulostaisi esimerkiksi tältä. Miksi sä sanot, et olisin kohdellut sua väärin, vaikka annoin sulle kaiken? Toi vielä naturaali. Ehkä jos sitä format shiftausta tekisi pikkusen enemmän vielä, niin se taas lisäisi hiukan enemmän sitä stereofiilistä. Mutta se voi olla hiukan epäsymmetrisen kuulonen, jos me verrataan esimerkiksi tämmöiseen vähän naturaalimpaa. Kenestäkään muusta haaveilee. Mä en välttämättä tiedä tykkäisikö mä semmosesta, jos mä tekisin jonkun kuorolaulumiksauksen, että tuo kuuluu tommonen korkea ääni ja tuo kuuluu tommonen matalempi ääni. Et niinku, onks se hyvän kuulosta oikeesti? Et mä jostain syystä, mikä vetää mua puoleensa, on just se, että kaikki olisi mahdollisimman symmetristä jostain syystä. Totta kai se on hienon kuulosta, kun joku lautanen kuuluu vähän tuo oikealla. Sitten tuo toisella on vastapainona komplimenttaamassa joku saman tyylinen instrumentti, mutta tekee ehkä vähän eri juttua tai jotain. Se luo semmoista stereofiilistä ja syvyyttä ja leveyttä siihen miksaukseen. Nimenomaan popissa tämän tyyppiset yksityiskohdat on mun mielestä hirveän tärkeässä roolissa, riippuen tietysti paljon artistista. Dua Lipalla on todella symmetrisiä jokut miksaukset ainakin. Mutta ei siitä sen enempää. Tää oli vaan kikka, mitä mä halusin testata tässä. Mä halusin tietää sen, että kuinka hyvältä sen voi saada kuulostaa. Mä en oo kauhean vakuuttunut tästä tekniikasta. Mut sillä pystyy leikkiin. Miksi sä sanot, et olisin kuunnellut sua? Jos sä haluat kuulostaa eriltä, mä tiedän, että jotkut suomalaisetkin artistit hyödyntää tätä. Miksi sä sanot, että olisin kohdellut sua väärin vai... Sä saat kuulostaa itses ihan eri ihmiseltä tällä. Miksi sä sanot, että olisin kohdellut sua väärin? Miksi sä sanot, että oli... Se on minä oikeesti toi. Mut se oli se juttu, mitä mä halusin... Mut tosiaan, niin siihen on myös sitten se yksi tapa, mistä mä en erityisemmin tykkää, eli tästä löytyy sisäänrakennettuna tää pitseri. Niin tässähän on tää Forman Shifti myös. Kannattaa tietysti saada tää minor, siis skaalaa, missä sä oot. Tää on muistakseni D-minori. Siis toi. Unelmien nainen, en kenestäkään muusta haaveilee. Miksi sä sanot, et olisin kohdellut sua väärin, vaikka annan sulle kaiken kaiken? Mä sanon itse rehellisesti, että tää klitsailee. Niin kun tästä tulee semmoinen tosi klitsisoundi, kun tällä tekee sitä. Joskus se toimii paremmin kuin toisinaan. Mutta mä sanon, että varmasti parhaisiin tuloksiin pääsee Edisonin ja Newtonin avulla. Mä jostain syystä itse tykkään tehdä sen Newtonilla. Se on niin kuin mulle se kaikista simppelee. Mutta en mä tiedä, mä toivon, että tästä oli teille hyötyä. No mä haluan bonuksena, että kuulette vielä tuon harmonia laulun, minkä mä tein siihen, mitä te tykkäätte itse siitä. Miksi sä sanot, et olisin kohdellut sua väärin, vaikka annoin sulle kaiken? Olet mulle kuin unelmien nainen, en kenestäkään muusta haaveileen. Eli tommonen. Miksi sä sanot, et olisin kohdellut sua väärin, vaikka annoin sulle kaiken? Olet mulle kuin unelmien nainen, en kenestäkään muusta haaveileen. Mä luulin löytäneeni hyvän jutun, mutta en mä tiedä, onks kauhean hyvä. Vähän vielä taustan kanssa, niin se on siinä sit video. Miksi sä sanot, et olisin kohdellut sua väärin, vaikka annoin sulle kaiken? Olet mulle kuin unelmien nainen, en kenestäkään muusta haaveileen. Se oli se idis vaan, minkä mä haluaisin demonstroida. Formanttijuttuja. Ne on hauskoja. Niiden kanssa... On kiva kikkailla myös reverbiä ja niinku laulun välille hienosti eroa, jos reverbiä heittää vähän formanttia. Se on yksi idea. Totta kai meillä on plugineita. M Autopitchikin tekee vähän niinku samaa juttua, sä pystyt sillä kikkailemaan. Mä annan sen ilmaisen esimerkki. Tän te voitte käydä lataa. Tällä te pystytte kans kikkailemaan. Yes. Ei mulla muuta. Peace out.